Mitä ihmettä? Ei tämä on mahdollista. Sinne holahti koko kaira. Terveisiä Pohjois-Ruotsista! Tänä keväänä kun tuntuu, että on lumihanget kadonnut ennätyksellistä tahtia vähän joka puolelta, niin mä saavuin tänne ehkä lumivarmimmalle alueelle minkä tiedän, eli Abiskoon. Ja tarkemmin sanottuna nyt ollaan ihan Ruotsin ja Norjan rajalla. Suunta on tästä kelkkareittiä pitkin ylös tunturiin. Mä oon tästä jo aika hyvää matkaa hiihtänyt tuolta tien varresta ja edelleen ylämäkeä on eessä päin. Että eiköhän me lyö nyt vaan ahkio perään ja lähetä hiihtämään. On lämmin. Ei täällä paljon paitaa tarvita. On ollut kyllä aika poikkeuksellinen talvi. Paljon lämpimiä kelejä ja pohjoisessa tosi kovia tuulia. Ja sitä pitää mullakin nyt täällä varoa, kun tuonne ylös nousee, niin ne on ne talvimyrskyt se, mikä itseään eniten jännittää, kun täällä tunturissa yksinään kulkee. Ne voi tulla aika yllättäen. Nyt ei onneksi sääennusteessa semmosia oo, mutta aina pitää niihin varautua. Toinen sitten, mitä täällä pitää tietenkin varoa, on lumivyöryt. Vaihtelevat lämpötilat ja kovat lumisatteet nostaa aina niiden todennäköisyyksiä. Mutta itse en oo kauhean huolissani kuitenkaan. Kun ne riskirinteet on kuitenkin aika helppo yleensä välttää. Harvemmin semmosiin paikkoihin on muutenkaan raskaa ahkion kanssa asiaa. Mutta tilanne tietenkin muuttuu sitten, jos keli heikkenee ja näkyvyys katoaa. Toinen on myös se, että väsyneenä sitä tuppaa tekemään ehkä vähän huonoja reittivalintoja ja oikomaan sieltä, mistä ei pitäisi. Mutta nämä asiat kun pitää mielessä, niin ei pitäisi olla lähtökohtaisesti hirveästi hätää. No ihan hirveästi ei tarvitse miettiä, että vieläkö täällä on lunta. Kelekkareitin merkki. On pikkusen matalalla. Joo, alan saapua ensimmäiselle kalapaikalle. Minähän oon itse asiassa käynyt näillä seuvuilla Pilikillä yhdesti aikaisemminkin. Mutta silloin mulla ei ollut mukana kairaa jatkovartta, niin minähän en päässyt jäästä ollenkaan läpi. Jäi pilikkimiset sillä reissulla pilikkimättä. Se on nyt siispä revanssin paikka. Mulla ei nimittäin oo kairaan tällä reissulla mukana yhtä, vaan 2 jatkovartta. Niin nyt jos ei pääse jäästä läpi, niin en tiedä. Aletaan tulla jäälle. Eiköhän mennä kairaamaan. Joo, kokeilkaamme tästä. Koitetaan ensin löytää jää.
Vettä löytyy kyllä, mutta jäästä ei ole vielä tietoakaan. No siellä olisi jää. Nyt menee saappaaseen. Ei! Saapas mulasi jo. Oi et. Hyvin alku. Tosi hyvin alku. No niin, siinä on yksi litkumärkä saapashuopa. Älä kaaju! Äkkiä kuivaa sukkaa täältä ja kuivaa saapashuopaa. Väärän jalan. Siis tuolla on niinkö yli saappaan verran vettä tuolla jään päällä. Melko hankala kairata tuo. Jäämärkä tuo saapaskin on. Kohtalaisen. Ne on mukava laittaa kuivahuopa. Ei. Nyt pitää vähän tuumata. Aika vähän huoletta, että jos kaikki järvet täällä ylhäällä on tämmösiä, niin tästä tulee tosi lyhyt pilikkireissu. Tuo on tosi vaikea tehdä reikää, koska tuolla on ihan hirveästi ensin lunta, sitten paljon vettä ja sitten ties kuinka paljon jäätä. Ilman täällä ei hirveästi näy pilikkiöitä. Mitä tässä nyt tekis? Yksi vaihtoehto olisi vaan antaa periksi ja hiihtää täältä takaisin alas. Alavemmille maille, missä olisi sitten vähemmän lunta. En tiedä. Nyt sen vielä pystyisi tekemään, kun reissu on vasta aluilla. Menipä kyllä. No katsotaan, onko tässä mitään mahiksia päästä läpi. Meniköhän se läpi? Alko pulppuamaan kyllä? Saattaa se olla läpi. Katsotaan menisikö sinne pilikki. No niin, painavin lätkätesti. Vähän veikka, että menneeköhän tuo läpi. Joo. Ei se mene läpi. Ei. Tästä tuli maailman lyhin pilikkireissu. Näin se tunturi opettaa nöyryyttä. No joo. Vaihtoehdot on nyt käytännössä siinä, että mä jatkan tätä reissua ihan vaan niinkö pelkkänä vaelluksena. Todennäköisesti en pääse pilikille. Tai sitten pallaan omia jälkiäni takaisin tonne Katterjookiin tien varteen ja lähden sieltä hakemaan sitten matalampaa semmosia järviä, missä kalastaminen onnistuisi. Mulla kestää reilu päivä hiihtää sinne. Tästä on joku ainakin 12 kilsaa matkaa ja tälle iltaa minä en sitä jaksa kyllä enää rykästä. Ja huomiselle luppailee tosiaan vähän ikävämpää keliäkin sitten. Kyllä kai mä lähden hiihtään takaisin alas. Niin pöliältä kuin se kuulostaakin. Se oli tämmönen reissu sitten. No ei tämä vielä loppunut, mutta vähän typistyy. Ainut millä tässä voi nyt koittaa lohduttautua on se, että siellä pääsee ruvun toisella puolella joku naureskelemaan taas, että ei oo tuosta mehtämikosta mihinkään. No minä teen nämä virheet täällä, niin teidän ei tarvi.
Jaa. Siinä on tapahtunut lumivyöry. Joo, tuo on just sen näköinen rinne, että tietää, että tuolta tulee kyllä tavaraa jossain vaiheessa niskaan. Ja silti siellä on käyty kelekalla rälläämässä ihan vaan huvikseen. Itse jättäisin tuommoiset rinteet väliin. Ei ole mikään ihanan talvisen kuulonen keli tuolla pihalla. Että sattaa ja tuulee. Ihan kauheasti ei niinkö houkuttele lähteä tällä hetkellä hiihtämään. No odotellaan jos se keli tuosta vähän selkiäis. Sitten pääsee jatkamaan matkaa alas täältä. Jos illaksi pääsisit tuonne tien varteen ja siitä ehkä pikkusen vielä eteenpäin. Muutama päivä on sen jälkeen aikaa vielä piliikkiä sitten. Toivottavasti. Siellä on muuten näkyvyyskin kadonnut kokonaan. Ollaan Vaitautissa. Siis kyllähän tuolla pystyisi jatkaa matkaa, kun hiihtää vaan takaisin tuohon kelekkauralle ja seurailee sitä. Mutta jos tuntuu joskus, että kesä- ja syksyvaelluksella vesisaje on ikävää, niin voin kertoa, että se on talvella vielä monin verroin pahempi. Se oikeasti se vesi tunkee aivan joka paikka ja mikä ei kuiva, sulla on kaikki aivan läpimärkää. Niin se on niin aivan ihanaa. Sitten vielä päälle, jos tulee kylmä siihen. Niin mahtavaa. Ehkä olen vain heikko, mutta kyllä mä nyt vielä oottelen tätä kelin mahdollista paranemista. Naatiskelen täällä. Nyt täällä sattaa tämmöstä märkää rättiä. Pikkusen on pakastanut, mutta kyllä tämä edelleen on tämä näkyvyys 0. Tässä meni eilen vielä moottorikelekan jälkeen. Ei paljon enää näy sitä. Niin, sanoppa mihin suuntaan tässä nyt pitäisi lähteä hiihtämään. Joo, pelkkää valkoista joka suuntaan. Joo. Mitähän tässä nyt tekis? No katsotaanpa mitäs tämä sääennuste tältä satelliitin kautta mulle uhkailee. Näyttäisi, että lumisajetta koko ilta ja ensi yö. No sitten puolilta päivin huomenna pitäisi satteen loppua. Semmoista -1 astetta näyttäisi. 10 senttiä pitäisi tulla lunta. Nyt jos lähtisi hiihtämään, löytäisi sen kelekkauraan, niin sitä pitkin pystyy kyllä lipsuttelemaan alas tuonne tien varteen. Kyllä sitä matkalla tulee kastumaan jonkun verran. Mutta ilman kelekkauraa tuolla ei kyllä hirveästi kannata lähteä sooloilemaan. Siellä on semmosia pieniä rotkoja. Lumilippojakin mahdollisesti. Tuuli ja saje on vähän laantuneet, mutta näkyvyys kyllä ei ole parantunut mihinkään. Mä näytän varmaan siltä, niin kuin minut olisi justi lomautettu jostakin kalatehtaalta. Joo, lähdetään kattoo pääsisikö huomenna jo piliikille. Nyt koitetaan hiihtää alas täältä. Tässäpä se menee tämä meikän paana, joka vie minut alas täältä. Ja se on mahtavaa, että
Tässä ei nyt tässä kelekkauralla edes lumitarraa suksen pohoti. Sehän se monesti on vaarana tämmöisellä nollakelillä, että alkaa pakkuuntua tuonne nousukarvaan kiinni. Mutta nyt voi ihan vaikka vaan lipsutella, potkia menemään kuin niskasen sisarukset. Sehän on hauska, että minä olen tästä ihan samasta kohdasta aikoinaan laskeutunut alas silloin mun ensimmäisellä yksinvaelluksella. Jostakin syystä vaan nämä maisemat ei näytä silti kauhean tutulta. No joo, täällä ollaan takaisin lähtöruuvussa. No ei tässä ole reissukuvasta puolessa välissä. Tässä on nyt vielä muutama päivä aikaa lähteä posottaan tuonne kohti pohjoista. Jos sieltä vähän matalampaa löytyisi etes yksi pilikittävä järvi tälle reissulle. Joo, eiköhän lyö tässä taas sukset jalkaan ja lähdä uuteen yritykseen. Jonkun verran on tullut lunta yön aikana. Sieltä se akkio vielä löytyy. Aika viliposa tuuli käy tuolta Norjan puolelta. Mutta jos sitä tästä nyt kassaisi kamppeet ja hiihtäisi vielä jonkun matkaa syvemmälle tuonne ja koittais kairata sitten reikää jäähän. Tässä nyt ei ihan hullun kauas kannata enää haaveilla menevänsä, kun mulla on enää sellainen 3 päivää aikaa, niin sitten pitää tulla jo takaisin. Nyt alkaa näyttää hienolta. Aurinkokin pikkusen rupeaa paistelemaan. Mutta tässä olisi semmonen järvi, mitä vois vaikka vähän kokeilla. Vettä on taas mahtava kerros. No täällä ei ole jää onneksi ihan niin kaukana. Kyllähän tätä riittää. Ja sehän meni läpi. Ei tarvittu kuin yksi jatkopola. Ja sitten katsotaan kuinka turha ostos oli 7 päivän kalastuslupa. Ei mitään käsitystä, että mitä kalaa tässäkin järvessä on. En tiedä onko vielä rautujärviä. Veikkaisin, että voisi olla ehkä taimenta, mahdollisesti harria. En tiedä. Tai sitten ei ole mitään. Ehkä se kohta selviää.
Aika tyhjältähän se vaikuttaa. Ja sitten kun tässä on aika paljon kelekkauria, mutta ei ole merkkejä piliikkimisestä silti. Että en tiedä, että tämä ei varmaan ole niitä kaikkein suosituimpia kalapaikkoja ainakaan täällä päin. En tiedä, pitäisikö se itsekin lähteä vielä hiihtään pykälä eteenpäin. Joo, hiihtäänpä pikkusen eteenpäin. Saimme tässä semmosen idean, että mitä jos unohtaisit tämän Ruotsin nyt toistaiseksi ja hiihtäisikin tosta rajaa yli. Mulla on kalastuslupa myös Norjan puolelle. Ja siellä mä ehkä pääsen eroon noista moottorikelekkaurista ja tosta pärinästä. Täällä päin Pohjois-Ruotsissa niin tuo tommonen hupikelkkailu on tosi suosittu harrastus. Ajetaan tunturirinteitä ylös alas. Varmasti hauskaa touhua. Mutta sitten tuossa Norjan puolella sitä ei pysty samalla tavalla harrastamaan, niin sieltä minäkin löydän nyt sitten koskemattomampia hankia. Ja ehkä parempia kalapaikkoja. Norjassa ollaan. Ympärillä on vaan pelkkää koskematonta valkoista hankea. Väkisellä mennään suupielet nousta ylöspäin. Voin jo nyt tässä vaiheessa sanoa, että kyllä mun olisi alun alkaenkin pitänyt lähteä tähän suuntaan. Vähän on ehkä menoa hittaampaa kuin kelekkauralla, mutta vapaa on vai umpihanki. No sitä illoa ei kauaa kestänyt. Tästä ei kyllä pääse hengissä alas. Ei muuta kuin ehkä laskuvarjolla. Sitä mulla ei tullut kuitenkaan pakattua tälle reissulle matkaa. En jotenkin osannut ajatella, että tässä tulee näin jyrkkä paikka vastaan. Norjalaiset piirtää nuo käyrät sen verran harvaan tonne kartalle. Se ei auta jatkaa tuonnekaan päin. Ihan yhtä huonoa sielläkin. Ei se auta muuta kuin vissi kääntyä takaisin. Menipä taas. No niin, olen takaisin Ruotsissa. Mokoma ahkio lähti ettuille. Niin tosissaan, niin olen takaisin Ruotsissa taas. Ajetaanko tällä kelekalla vai ei? Joo, enpä kyllä muista koskaan nähneeni näin vilkkaasti liikennöityä kelekkabaanaa. Pikkunen tunnelman latistaja ehkä. Tää on varmaan ainakin 50 metriä leviä. Iltahan tuo alkaa tulla, että nyt tää vaan oikeastaan katsella leiripaikka jostakin. No joo, oisko paha se siinä? Tulin tähän vähän niinkö kuluman taakse, että pääsi pois tuosta moottoritieltä. Tää se nyt yöksi tietenkin hiljenee, mutta aamulla alkaa taas pärinät.
Kyllä se tekee nukkuminen ihmiselle hyvää. Voi mielet. Ihan eri fiilikset kuin eilen illalla. Mutta nyt pitäisi sitten vähän miettiä, että mitä sitä tänään tehdään. Ylihuomenna loppuu jo reissu. Joo, katsotaanpa. Tuossahan mä on nyt. Tästä nyt, jos tänään puikkaisi tuohon Norjan puolelle, niin siellä olisi useampi järvi, mitä vielä ehtis kokkeilee. Reiän kairaaminenhan tuolla on kyllä todella työlästä, että kauhean montaa ei innostaisi poraat. Mutta jos kallaa ei tuu, niin silloin se on poraattava. Käyttäisi huomisen päivän sitten vaan tuolla, niin ylihuomenna olisi vaan enää paluumatkasta takaisin tänne. Joo, kyllä tämä on nyt se loppureissun suunnitelma. Lyö leirikassaa ja lähdetään kokeilemaan. Oishan mulla toki ollut tuossa leiripaikan vieressä aivan hervottoman kokoinen järvi. Mutta tuommoista isosta lutakoista, niin se kalan löytäminen on aika lailla tuuripeliä. Ja nyt varsinkin kun tästä lähden eteenpäin ja rajan yli, niin pääsen ehkä irti noista kelekkaudista. Hopsista heijakkaa. Melkein hiihin tästä alas. Joo. Mä ajattelin, että tässä on ihan turvallinen hiihtää, kun kivikkoa on. Mut sitten yhtäkkiä tuosta alkaa lumilippa. Ja en tiedä miten syvää rotko. Ei oo mikään maailman paras keli edetä täällä kyllä. Niin valakusta, ettei näe yhtään näitä lumen muotoja. Jaa. Onko tämä enää turvallista? Ja otetaanpa pikkusen etäisyyttä tuohon kurruun. Hiihetään tänne ylemmäs seuraaville kiville. Siinä on kesäreitin merkki. Joo, eli tästä ehkä pitäisi päästä ihan turvallisesti menemään. Tuolla näkyy tässä kaukana toinenkin. Täällä pitää oikeasti olla kyllä nyt tosi tarkkana. Koittaa seurata kaikkia maastonmuotoja. Katsoa, että mistä paistaa risut hangesta läpi ja missä on kivikkoa, koska tästä lumesta on melkein mahdoton nähdä minkäännäköisiä muotoja. Mutta tuossa pitäisi seuraavan nyppylän jälkeen olla se meikä suunnittelema leirijärvi. Ja näkyy joku rakentaneen tuvan tänne tunturiin. Liekkarakentaja on ollut Reppulin sukua. On pikkusen matalan näköinen huussi jälleen. Joo, kaipa tässä järvellä nyt ollaan. Tuli niin sakia lumisajekin sitten, että ei tässä enää eteenpäin pystyisi jatkamaankaan. Se on jäätävä tähän. Joo. Ei taas tämä sama probleema. Oikeasti miten missään voi olla näin paljon lunta? Täälläkin on oikeasti yli saappaan verran vettä tuossa jään päällä. No se on nyt sitten viimeinen mahdollisuus. Lyötävä kaikki jatkot käyttöön. No joo, siinä alkaa olla kairalla mittaa jo 3 metriä. Katsotaan mihin asti päästään.
Vähän vajoa taas sinne lampeen. Sehän meni läpi. Ei. Tiedättekö mitä? Minä en päässyt vielä jäästä läpi. Mä pääsin läpi vasta ensimmäisestä kerroksesta. Siellä on lisää. Ei kauhia. Joo. Ei se jää vielä loppunutkaan. Mitä ihmettä? Ei tämä on mahdollista. Sinne holahti koko kaira. Sinne meni koko kaira. Mitä mun kaira on? Tuolla. Nyt se on läpi. Nyt se on oikeasti läpi. Sitten pitäisi vaan saada tämä kaikki soho jo täältä pois, että sais tiputettua piliikin avantoon. Reikä näkyy! Reikä näkyy! Luulitteko raudut oikeasti, että 2,5 metriä lunta, jäätä ja sohojoa pysäyttäis meikäläisen? Läpi ollaan. Onpa pelottavan näköinen reikä. Vaihtelevaa on kyllä tämä keli täällä. Milloin tulee räntää, milloin lunta ja nyt näyttäisi tulevan rakkeita. Kyllä auringonpaiste aika vähissä kuitenkin. Mitkä on todennäköisyydet, että täältä kalaa tulee? Olisiko 2% luokkaa? Jos täällä kaloja on, niin ne on kyllä ainakin hyvin suojassa. Joku kävi nykimässä. Joku kävi nykäisemässä. Nyt oikeasti. Nyt kalaa. Yksi kalaa. Enempää en pyydä. Ei voi jäädä yhteen tärppiin tämä homma. Ei. Oliko se kala? Saatto olla. Ei saa nostattaa toivoa tällä tavalla. Minä en lähde täältä ilman kalaa. Nyt on kala. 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 Ui. Taimen! Se on taimen! Se on taimen! Wow! Taimen! Sain kalan! Taimen! Yes! Yes! Minä sain täältä kalan. Ei ole todellista. Kyllä tätä on monta päivää taisteltu. Nyt piliikki takaisin, siellä voi olla lisää.
Huh. Sieltä tuli palkinto. Sieltä tuli palkinto. Taimen tuli. Nyt tarvitaan lisää vaan toukkia. Nyt iski! Nyt on kala. Mikäs siltä nousee? Tuleeko taimen? Irtosko? Ei, irtosi. Häh. No joo, nätti taimehan sieltä tuli. Kyllä se reissu näin vaan iloksi muuttuu. Joskus vaivan näkö palkitaan. Ja sinne jäi vielä jää alle lisää. Herkullisen väristä lihaa. Mutta joo, kraaviin niin merisuolaa. Ja sitten ripaus sokeria. Ja sitten laitamme sen pussiin suolautumaan. Sää pisti reissun parraan keliin tälle päivään. Otamme sen vastaan. Tässä nyt idea oli muutenkin, että mä tämän päivän tässä nyt piliikin, katon tulisiko lisää taimenta ja sitten illasta lähde hiihteleen kotia päin. Ei tarvi huomenna sitten hiihtää niin rivakasti. Mutta tässä on nyt monta tuntia aikaa naatiskella täällä auringosta ja kalasaalista. Nyt iski kala. Tuntuu kyllä vähän pienenlaiselta. En tiedä. Nyt tulee semmonen taimen. Ihan mukava kala. Ei jaksa. Kattokaa nyt tätä. Siellä se on kaire. Siinä on pykälää enemmän lunta ja jäätä. Tässä ei oo vettä kuin ehkä 30 senttiä. Hyvän reijän kairasit. Ei tässä mahu paljon edes kalaa uimaan. Joo. Alkaa vaikuttaa aika pehmeältä. Eiköhän se on valmista. Kiitos.
Ja meinasin melkein jo unohtua, että mulla oli täällä jälkiruoksi vielä tätä suolakallaa. Tämä se on hyvä. Siis oikeesti, kattokaa minkä näköistä täällä on. Siis onko hienompaa? Näin. I'm back. Kyllähän tästä tuli ihan reissu. Vaikka tuntuikin, että joka päivä tuli vaan uusia vastoinkäymisiä aina. No, eihän se olisi seikkailu, jos se pikkusen vastustaisi. Mutta minä luulen, että nyt on vaan meikällä aika kääntää ajatukset kohti paikallista bastua. Kyllä mä kerään kamppeen ja oho, potkasin justiinsa lumikiilan poikki. Jumissa on. Kairaisin kyllä uuden reijän johonkin vähän matkan päähän. Mut minä oon tänään kairannut 3 reikää ja enempää ei jaksa. En minä ole edes 3 reikää kairannut kuin 2. Mutta en siltikään jaksa. Onpa liukasta.